Hei, mä oon Maria Ritola. Mä oon teknologiayrittäjä ja vaikuttaja ja mä puhun tänään teknologiakasvatuksen merkityksestä. Mä perustin Iirisai-nimisen yrityksen muutama vuosi sitten kolmen muun perustajajäsenen kanssa ja meillä on nyt semmoinen parinkymmenen hengen tiimi. Me rakennetaan tällä hetkellä tällaista konetta, joka lukee ja ymmärtää tieteellisiä tekstejä. Tämä on ehkä tämmöinen niin kuin yksinkertaistetusti kerrottu tapa Iiriksestä. Me rakennetaan sovelluksia tutkimuslaitoksille muun muassa ja R&D-tiimeille kemian teollisuudessa. Ja mua kiinnostaa niin kuin teknologiassa ennen kaikkea sen potentiaali. Mitä hyvää sillä voidaan saada aikaan ja miten? Ja mä ennen Iirisaita itse asiassa kirjoitin paljon ilmastonmuutoksesta ja rakensin alustoja älyliikenteen ja älykotien sovelluksille. Ja nyt, miten mä itse hahmotan teknologiakasvatuksesta, nousee oikeastaan tästä kokemuksesta ja myöskin sit sieltä niin kuin Iiris AI-taustoista. Mutta mä selitän miten. Mutta aloitetaan kuitenkin ensin täältä. Eli sulje silmäsi ja ajattele vuotta 2001. Hypätään ajassa 20 vuotta taaksepäin. Mikä on muuttunut kaikista eniten omassa arjessa tässä ajassa? Ja mun veikkaus on, että aika monella teistä jollain tavalla käy mielessä yhteys muihin ihmisiin. No, internetin kasvu yhdistettynä nyt vielä erityisesti tähän pandemia-aikaan, joka on kiihdyttänyt digitalisaatiota. World Wide Web kehitettiin 30 vuotta sitten ja se mullisti ihan totaalisesti sen, miten me niin kuin kommunikoidaan. Mullisti kuin modernin kommunikoinnin. Kun internetin käyttäjä oli vielä parikymmentä vuotta sitten noin parisataa miljoonaa, niin tänä päivänä maailmassa on yli 4,5 miljardia sähköpostiosoitetta, josta lähetetään päivittäin yhteensä 250 miljardia sähköpostia, siis joka ikinen päivä. Mikä on ihan valtava määrä. Ja tämä on tietysti niin kuin kehityskulku, jota laajemmin useimmiten Suomessa kuvataan digitalisaatioksi. Ja se on ihan ehdottomasti kärjessä, jos nyt mietitään viime vuosikymmeniä ja muutosta siinä. Mutta nyt se kiinnostava kysymys on, että mikä muuttaa arkea sit tulevina vuosikymmeninä? No, digitalisaatio ja automaatiokehitys on ihan varmasti siellä listan kärjessä. Ja yksi syy siihen on se, että meillä kasvaa data aivan hirveätä vauhtia. Kun vielä joku aika sitten pääosa digitaalisessa muodossa olevasta datasta syntyi niin kuin muutamista lähteistä, ehkä mobiililaitteista, niin nyt tilanne on niin kuin aika lailla toinen. Sensorit auttaa keräämään dataa vaikka mistä kulkuvälineistä, rakennuksista, kodinkoneista, sovelluksista, kuten vaikka sormuksista, vaatteista, nanosatelliiteista ja niin edespäin. Data yhdessä laskentatehon kasvun kanssa ja datan siirron nopeutumisen kanssa on antanut vauhtia tekoälyn kehitykselle, oppivien koneiden kehitykselle ja automaatiokehitykselle, jotka on ottanut viime vuosina aika isoja harppauksia eteenpäin. Tätä murrosta kuvaa aika hyvin nämä Brynjolfssonin, Pikain ja Ningin kommentit. Kehitystahti on viime vuosina ollut kieltämättä aika kovaa ja näillä heidän argumenteillansa on kova ydin, mutta samaan aikaan hyvä muistaa, että kuten minkä tahansa uuden teknologian kohdalla, niin siellä useimmiten on myöskin hypeä ja epärealistisia odotuksia. Nyt mä ajattelen, että me ihmiskuntana oltaisiin aika onnellisessa asemassa, mikäli meidän keskeiset ajan muutokset olisivat tässä, mutta me kaikki tiedetään, että näin ei kuitenkaan ole. Moni globaali haaste määrittää elämän suuntaa maapallolle ja yksi niistä merkittävimmistä on tietysti ilmastonmuutos. Jos mun nyt oma veikkaus pitäisi johonkin iskeä, johonkin asettaa, niin mä ajattelen, että meidän tulevina vuosikymmeninä elämään tulee vaikuttamaan paitsi tämä digitalisaatio- ja automaatiokehitys, niin se risteyskohta siihen, että miten me kulutaan meidän luonnonvaroja ja miten me pystytään tarttumaan ilmastonmuutoksen kaltaiseen haasteeseen. Ja nyt se hyvä kysymys on, että miten tämä liittyy teknologiakasvatukseen? Aika usein ajatellaan, ja olen käynyt lukuisia keskusteluja siitä, että teknologiakasvatus olisi jotenkin rajautuisi teknisiin taitoihin. Nehän on siis tosi tärkeitä ja niitä totta kai tarvitaan, mutta mä ajattelen, että teknologiakasvatuksessa on kyse jostain aika paljon laajemmasta. Se on ennemminkin niin kuin
katto-nimike voisi olla tämmöinen niin kuin luova ongelman ratkaisu yhdessä muiden kanssa. Toi kirjailija Neil Gaiman rohkas tässä muutama vuosi sitten antamassaan haastattelussa pysähtymään ja katsomaan ympärille. Hän totesi, että tämä asia on nyt aika lailla itsestäänselvyys, mutta me kuitenkin ihmiset tupataan unohtamaan tämä asia niin kuin aina aika ajoin. Nimittäin kaikki se, mitä me nähdään tässä meidän ympärillä, nämä katot, nämä seinät, nämä huonekalut, kaikki nämä on joskus joku kuvitellut. Joku on kuvitellut sen tavan, jolla me voidaan nyt keskustella tässä tilassa ilman, että meidän tarvii olla tuolla ulkona värjötellä muutamassa asteessa. Joku on ajatellut, että tuolilla on varmaan mukavampi istua kuin maassa. Tämä huone, nämä yksityiskohdat tässä, tämä rakennus, tämä koko kaupunki on olemassa, koska ihmiset on käyttänyt mielikuvitustansa ja toteuttanut ideoitansa. Teknologiakasvatuksen merkitys liittyy mun mielestä aivan oleellisesti tähän havaintoon, tähän muistutukseen. Sen tärkein tehtävä on auttaa ihmiset näkemään oman ympäristönsä muokattavana ja ongelmat ratkaistavina. Ja tämä tekee niin kuin teknologian passiivisista kuluttajista aktiivisia tekijöitä. Ja jos nyt me palataan tähän ilmastonmuutokseen ja sitten myöskin näihin oppiviin koneisiin, tekoälyyn, josta mä mainitsin aikaisemmin, niin on selvää, että meillä on ympärillä ihan valtava määrä asioita uudelleen kuviteltavana. Ja myöskin niitä työkaluja löytyy. Ja vaikka ilmastonmuutoksen kaltaiseen niin kuin haasteeseen ei löydykään mitään yhtä teknistä hopealuotia, jolla kaikki ongelmat saadaan niin kuin ratkaistua kerralla, niin pelkästään jo koneoppimisen alueella pystytään tekemään todella monia hyödyllisiä asioita, kuten ennakoinnin, automoinnin, optimoinnin avulla rakentamaan tulevaisuuden energiajärjestelmiä, älykkäitä kaupunkeja, älykästä liikennettä, älykoteja, kehittää kestävää maankäyttöä, uusia materiaaleja ja niin edespäin. Ja mä ajattelin käydä nyt muutamia esimerkkejä läpi. Jos me aloitetaan energiajärjestelmistä, niin koneoppimisilla on aika paljon annettavaa sähkön tuotannon ja kulutuksen kohtaantamiseen. Yllättävien tilanteiden määrää voidaan vähentää ja tehokkuutta nostaa. Ja tarjontapuolella mallintamisessa voidaan hyödyntää esimerkiksi historiadataa, kuvadataa, videoita, fyysisiä mallinnuksia, kun taas kysyntäpuolella voidaan käyttää esimerkiksi kotitalouskohtaista klusteroitua kulutusdataa. Sitten kaupunkiliikenteessä optimoinnilla pystytään saavuttamaan merkittäviä tehokkuushyötyjä. Esimerkiksi kamera- ja sensoridataa voidaan käyttää siihen, että me optimoidaan sitä, miten liikennevalot toimii, optimoidaan liikennevalojen aikataulutusta ja tätä kautta maksimoidaan liikenteen tehokkuutta, pyritään vähentämään ruuhkia ja säästämään ihmisten aikaa. Ja aivan kuten sähkön tuotannon ja kulutuksen mallintamisessa, niin koneoppimisalgoritmeja voidaan hyödyntää myös noiden globaalien logistiikkaketjujen optimointiin, jotka on tosi monimutkaisia ja ne on aika usein epätehokkaita kokonaisuuksia. Niin koneoppimismalleilla näitä matkoja pystytään bundlaamaan ja tehtyjen matkojen määrää pystytään vähentämään. Ja niiden kokonaismäärää pystytään vähentämään. Ja jos siirrytään kestävään maankäyttöön, niin sitä voidaan edistää esimerkiksi satelliitti- ja säädatalla. Näitä lähteitä voidaan käyttää luonnonjärjestelmien mallintamiseen. Esimerkiksi sadon ennakointi onnistuu aikaisempaa paremmin. Tässä on nyt ihan muutamia esimerkkejä siitä, mihin koneoppimista pystytään käyttämään, jos ajatellaan sitä, että minkä tyyppisiä haasteita meidän täytyy pystyä ratkaisemaan, kun me mietitään jotain niin valtavaa ongelmaa kuin ilmastonmuutos. Ja multa on itse asiassa tämän kehityksen yhteydessä kysytty aika monta kertaa, että kun koneet alkaa tehdä enemmän ja enemmän, niin mikä ylipäänsä on ihmisten rooli tässä kaikessa? Ja on hyvä muistaa, että koneet hoitaa kuitenkin aika tosi spesifejä asioita. Ihmisiltä tarvitaan sitä kautta laajempaa ymmärrystä yhdistää erilaisia tuloksia toimiviksi kokonaisuuksiksi. Tarvitaan kaikkea sitä, mihin yksittäinen toistuva tehtävä jää ja sitten työn saavuttaminen kokonaisuutena maaliin edellyttää. Ja mulla on tässä nyt kalvo, jossa listataan oikeastaan aika karkealla tavalla ihmisaivojen toimintaa erilaisten tehtävien kautta. Ja hätkähdyttävää on, että yhä useampi tämän listan alkupään tehtävistä on sellaisia, joissa kone alkaa olla aika hyvä. Koneet on entistä parempia keräämään dataa, ne on entistä parempia jäsentämään sitä
tekemään analyysiä ja ennakoimaan. Robotiikan puolella on otettu paljon askeleita eteenpäin niin kuin koordinaatiotehtävissä ja on lukuisia esimerkkejä koneen luovuudesta. Ja tämä automaation lisääntyminen ja oppivien kodeiden kehitys vaikuttaa niin kuin ratkaisevasti siihen, miten me ratkaistaan ongelmia ja miten me johdetaan organisaatioita tulevaisuudessa. Kun oppivat koneet ei enää parhaimmillaan tee meidän työstä vaan tehokkaampaa, vaan ne muuttaa tapaa, jolla ihmiset ja koneet tekee yhdessä, eli vuorovaikuttaa. Ja vuosikymmeniä, kun robotit on ollut aika lailla toistanut samaa tehtävää ilman oikeastaan niin kuin älykästä kerrosta, niin nyt meillä on mahdollisuus valjastaa nämä koneet havainnoimaan ympäristöänsä sensoreiden avulla ja oppimaan keräämästänsä datasta. Toi Paul Doherty ja James Wilson on omassa kirjoittamassaan kirjassa kuvannut tätä ilmiötä aika hyvin. Ne kuvaa sitä, miten meidän perinteiset työprosessit on ollut aika lailla lineaarisia, ne on ollut aika lailla askeleittaisia, hyvin tämmöisiä standardoituja ja mitattavia. Niin nyt lineaarisesta ollaan liikkumassa pikkuhiljaa kohti adaptiivista. Kone versus ihmistyö muuttuu lähemmäs yhteistekemistä ja ennalta määritetyt työtehtävät ja prosessit sisältää enemmän kokeilua. Ja tämä tekee tilaa tämmöisistä hierarkkisista tiimeistä entistä orgaanisemmin toimiville tiimeille. Data saa koko ajan ikään kuin ajaa siellä taustalla, kehittää, se ajaa toimintojen kehittämistä. Eli me ollaan aika lailla uuden äärellä tässä. Ja mä ajattelen, että parhaimmillaan pystytään valjastamaan koneet sillä tavalla, että ne oppii sinulta samaan aikaan kuin sinä opit koneelta. Ja tästä syntyy tämmöinen jatkuva oppimisen sykli tai kaari, joka pystyy parantamaan meidän ongelmanratkaisua ihan merkittävästi. No jos me palataan vielä tähän karkeaan listaan näistä tehtävistä, joita meidän ihmisten aivot tekee. Nyt kun koneet alkaa olla aika lailla päteviä näissä yksittäisissä listan alkupään tehtävissä, korostuu meidän ihmisten taidot yhdistellä niitä, näitä listan eri osa-alueita, että tuoda nämä tehtävät hyvin yhteen. Ja kun toi listan alkupää alkaa olla koneisuutta, niin korostuu siellä listan loppupäässä sit enemmän ihmisyyteen liittyvät asiat, kuten luovuus, empatia, arvostelukyky, vuorovaikutustaidot, viisaus. Ja just nämä on niitä paikkoja, joissa mä ajattelen, että teknologiakasvatuksen merkitys tulee korostumaan tulevaisuudessa. Mä kerron lopuksi esimerkin adaptiivisesta tällaisia erilaisia osaamisia yhdistelevästä ongelmanratkaisusta. Kyse on Apollo-projektista ja oikeastaan palaan tässä meidän IRIS-AI-yrityksen perustamisaikoihin. Me perustettiin IRIS tuolla NASAn tutkimuskeskuksessa silloin sijainneessa Singularity Universityssä ja johtuen tästä sijainnista me puhuttiin aika paljon Apollo-projektista ja minua kiinnostaa, että miten 60-luvun teknologialla onnistuttiin saamaan ihminen kuuhun. Että mitä tässä projektissa, miten tällainen onnistuminen pystyttiin saavuttamaan, mitä tässä projektissa tehtiin oikein. Ja mun oivallus oikeastaan oli, että se kaikista mielenkiintoisin asia ei liittynyt oikeastaan siihen tekniseen puoleen, vaikka teknologia oli tietysti ihan valtava merkitys Apollo-projektissa. Läpimurtojahan tehtiin avaruusteknologian lisäksi ruuan, lääkkeiden, laskennan, materiaalin, biologian, mikrobiologian, geologian, elektroniikan, kommunikaatio ja niin edespäin saralla. Tosi monilla eri osa-alueilla. Mutta se kaikista kiinnostavin asia liittyy johonkin ihan muuhun. Ja se projekti synnytti muun muassa. Tässä on kuva siis astronauttijäätelöstä, eli pakastekuivatusta jäätelöstä. Ja se synnytti myöskin muutaman muun aika merkittävän spin-offin, jotka yhdessä käynnisti tällaiseksi tänä päivänä ICT-vallankumoukseksikin kutsutun kehityskulun. Tässä nyt listattuna 15 niistä läpimurrosta, jotka syntyi Apollo-projektin myötävaikutuksesta. Sieltä löytyy katskanneria, mikrosiruja, joystickia, satelliittitelevisio ja niin edespäin. Mutta se kaikista mielenkiintoisin, sen projektin erityislaatuisuus liittyy kuitenkin sit siihen, että miten 400 000 ihmistä saatiin työskentelemään yhdessä
läpi tieteen alojen. Siis 60-luvulla, kun meillä ei kuitenkaan ollut käytössä tätä tämän päivän teknologiaa, on pystynyt kuitenkin todella hienosti kaatamaan siiloja tieteenalojen väleistä, siiloja, joita meidän aivot suorastaan rakastaa. On tällaisia niin kuin kategorioita, jotka ajan myötä saattaa pahimmillaan kehittyä aika staattisiksi meidän korvien välissä ja tätä kautta myöskin sit reaalimaailmassa. Ja just silloin, kun meidän pitäisi pystyä niin kuin joustavaan ajatteluun ja yhdistelemään asioita. Että tämä niin kuin menestyksekäs tulos edellytti sitä, että pystyttiin yhdistelemään niin kuin radikaalisti erilaista osaamista. Ja mä uskon, että kaikki sellaisissa projekteissa, myös niin kuin haastavissa projekteissa mukana olleet, tiedetään, miten hankalaa se työ on saada joskus toimimaan. Meillä Iriksessä on ihmisiä, joiden tausta on fysiikassa, vaikka tietojen käsittelytieteessä, astronomiassa, taloustieteessä, designissa. Lisäksi me tehdään yhteistyötä ilmastotieteilijöiden kanssa, lääkäreiden kanssa, kemistien kanssa. Ja niin kuin, mä ajattelen, että meidän ajan nämä niin kuin globaalit ongelmat, nämä haasteet on sitä sorttia, että niitä ei voi ratkaista yksin. Niissä nimenomaan pitää löytää tällaisia osaamisten erilaisia kombinaatioita, niiden täytyy tulla yhteen ja ihmisten täytyy osata työskennellä yhdessä, vaikka ollaankin eri taustoista. Tarvitaan tällaisia erilaisia osaamistaitoja ja sitä kautta myöskin hyviä vuorovaikutustaitoja, jotta ryhmä saadaan toimimaan. Ja tällainen niin kuin osaamisten taidokas yhdistely on uutta rakentavien tiimien DNAta, ihan varmasti. Ja just tässä mä näen, että teknologiakasvatuksen merkitys on aivan oleellinen. Jos mä nyt vielä tähän lopuksi listaan sitä, mihin teknologiakasvatusta tarvitaan, niin mulla nousee listalle sellaisia asioita kuin erilaisten tulevaisuuskuvien kuvitteleminen, että pystytään näkemään, että mitä kaikkea tulevaisuuksia niin kuin voisi olla niin kuin mahdollisuus rakentaa. Ja sitten myöskin teknologisen kehityksen nykytilan hahmottaminen, että ymmärretään millaisia työkaluja meillä on tänä päivänä käytössä. Mutta erityisesti mä ajattelen, että teknologiakasvatus rakentaa kyvykkyyttä ongelmanratkaisuun yhdessä muiden ihmisten kanssa tiimissä. Eikä tämä onnistu millään tavalla ilman empatiaa ja vuorovaikutustaitoja. Parhaimmillaan teknologiakasvatus kehittää näitä osaamisia ja asenteita. Ja jos multa kysytään, niin ne on myös samalla työelämän kaikista tärkeimpiä taitoja. Kiitos. Maria, kiva kun olet täällä tänään. Kiitos kutsusta. Mä haluaisin tuossa, kun mä kuuntelin tota sun alustusta ja kun kerroit, että millä tavalla oot lähtenyt itse perustamaan tekoälyyn perustuvaa yritystä ja näin poispäin, niin mulla heräsi ihan ensimmäisenä semmoinen kysymys mieleen, että mistä sulla itsellä on aikoinaan lähtenyt se kiinnostus tuohon teknologiaan? No mulla niin kuin aina oikeastaan kärjessä on ollut ne ongelmat. Että Iiriksen kanssa mä oon itse tehnyt, siis ennen kuin perustin Iiristä, niin aika paljon kirjallisuuskatsauksia, totta kai siis yliopistossa, mutta sitten myöskin työelämässä pitänyt käydä aika isoja tietomassoja läpi, akateemisia tutkimuspapereita, ja on siinä niinku ymmärtänyt, että tätä aineistoa on niinku aivan valtava määrä. Tätä on ihan mahdotonta hallita. Ehkä jos olet niinku just ekspertti yhdellä alalla, niin sitä omaa alaa on niinku mahdollisuus ymmärtää, mutta on niinku aika vaikeaa pitää niitä kaistoja auki ja nähdä laajasti, että mitä muilla aloilla tapahtuu ja pystyä niin kuin yhdistelemään niitä ehkä niin kuin oivalluksia, läpimurtoja sitten niin kuin omiin asioihin. Ja sitten ruvettiin miettimään, että nyt kun me pystytään rakentamaan koneita, jotka lukee ja niin kuin voi ymmärtää, niin kuin ymmärtää, koneellisesti ymmärtää tieteellisiä tekstejä, niin tällainen Iiriksen kaltainen sovellus pystyy niin kuin auttamaan tutkijoita ihan merkittävästi paremmin niin kuin hyödyntämään sitä olemassa olevaa tietomäärää ja sit käyttämään sitä omaa aikaansa ehkä vähemmän sen niin kuin valtavan tietomäärän niin kuin hallinnointiin ja ehkä enemmän sit niin kuin käyttämään aikaansa sit niin kuin siihen, että oikeasti on niitä niin kuin kiinnostavia tutkimuslähteitä ja muita, jotka pystytään niin kuin löytämään nopeammin. Niin tämä oli niin kuin meillä se ihan täysin motivaationa Iiriksen perustamisen vaiheessa, enkä mä siinä vaiheessa
itse tota, niin kuin tekoälykenttää. Mä olin totta kai ollut tosi kiinnostunut tästä koneoppimisesta ja sen merkittävistä niin kuin läpimurroista aiempina vuosina. Me perustettiin Iiris 2015, mutta siinä me sitten alettiin ottaa asioista selvää ja toki sitten meidän tiimin CTO, eli tekninen johtaja, oli hyvinkin perehtynyt ja tehnyt tutkimusta aiheesta. Mutta sitten tämä meidän niinku business-tiimi niin otti niinku paljon haltuun sitä aihepiiriä sit siinä samalla, kun me tehtiin. Ja sitten sama pätee Iiristä ennen, kirjoitin ilmastonmuutoksesta ja ennen kaikkea niinku kestävän talouden näkökulmasta. Ja olin auttamassa sitten tiimejä rakentamaan älykaupunkisovelluksia liikenteeseen ja koteihin, myöskin tämmöistä niinku kestävää syömistä. Ja niin kuin samalla tavalla näissä aiheissa niin sitä niin kuin oppii matkalla ja oppii sitten teknologiasta matkalla ja sitten niin kuin etsii ne parhaat tavat, joilla voi olla hyödyksi niiden asioiden jotenkin edistämiselle. Et mulla tämä niin kuin teknologian kanssa on ollut aina tämä marssijärjestys näin päin. Eikä se ole niin kuin ratkaisu? Se on niin kuin ratkaisu. Joo. Se on työkalu. Työkalu, että mitäs tämä työkalu taipuu nyt tähän ongelmaan ja miten me voitaisiin niin kuin nähdä nyt tämä työkalu, niin kuin vaikka nyt tässä tieteellisten tutkimuspapereen valtavan määrän haasteen äärellä. Joo. Miten se voi taipua ratkaisemaan sitä haastetta, mikä tutkijoilla sen suhteen on? No mitäs nyt, jos ajatellaan, että meillä on vaikka nuori, joka on tosi kiinnostunut vaikka koneoppimisesta tai tekoälystä, niin mikä olisi sun semmoinen vinkki, että mistä olisi niin kuin helppo lähteä liikkeelle? No ensinnäkin, jos on kiinnostusta, niin se on jo ihan mahtava asia. Se on oikeastaan kaikista tärkein asia. Ja melkeinpä ihmiset, jotka työskentelee just nuorien kanssa, niin se niinku suurin lahja, mitä voi antaa nuorelle, on se, että auttaa tukea häntä löytämään just se oma kiinnostuksen kohde. On se sitten itsessään se teknologia tai on se sitten joku niinku ongelma omassa lähiympäristössä, jota haluaa lähteä ratkaisemaan. Kun se on se kiinnostus, niin sitä kautta tulee usein myöskin into, halu kokeilla ja sitä kautta halu kokeilla ja niin kuin kestävyys sille, että asiat myöskin epäonnistuu. Mä niin kuin lähtisin siitä, että se on jo niin kuin tosi iso asia, mutta sitten sen niin kuin oppimisen syventäminen, niin verkosto löytyy paljon kursseja, joihin voi lähteä mukaan, joista voi lähteä hakemaan tietoa, riippuen tietysti myöskin siitä, että millä tasolla se oma osaaminen on. Varmasti kannattaa myös käydä katsomassa ihan niin kuin oman, jos käy koulua, on jossakin oppilaitoksessa kirjoilla, niin käydä kysymässä sieltä, että kuka siellä mahdollisesti tuntee tätä tematiikkaa ja voisiko olla avuksi. Monesti on niin kuin erilaisia ryhmiä ja kerhoja, jotka työskentelee näiden aiheiden parissa. Ja totta kai netistä löytyy paljon ryhmiä, jotka käy keskusteluja näistä aiheista. Että oikeastaan niin kuin tänä päivänä voisi sanoa, että nuorilla on aika hieno tilanne siinä, että resursseja pystyy löytämään niin valtavan määrän myöskin verkosta, jos ei ihan siitä niin kuin omasta lähiympäristöstä löydy ihmistä tai ryhmää, joka voi auttaa. Mainitsit tuossa niin kuin sen, että se nuorelle se tuki on tärkeä niin kuin tämmöisissä asioissa, jos on innostunut tai kiinnostunut jostain. Tuleeko sulla mieleen omasta nuoruudesta jotain semmoista, että mikä olisi ollut sulle semmoinen tärkeä tuki? Mä olin yläasteella, menin ATK-tunneille tai valitsin, tämä oli valinnainen aine, ATK. Ja mä haluaisin ymmärtää, että miten nämä koneet toimii. Mutta sitten meillä oli jotenkin aika tosi kaukaisia esimerkkejä käytiin läpi näillä tunneilla. Ja musta tuntui, että mä en niinku pääse tähän mukaan. Tämä ei niinku ollenkaan avaudu mulle tämä asia nyt niin kuin tätä kautta. Ja mä koin, että mä olisin tarvinnut nimenomaan aika paljon tukea ja kannustusta ja ehkä niin kuin opettaja myöskin just näyttämään, johdattelemaan sitä niin kuin yleistä kiinnostusta vielä enemmän niihin aiheisiin, mistä mä olin innostunut siihen aikaan, mikä oli varmaan just erilaisia harrastuksia, mitä mä tein, miten tätä olisi voinut yhdistää tähän niin kuin näihin niin kuin ATK-tunteihin, kuten vaikka jotain kirjallisuusinnostusta tai koripalloa tai jopa niin kuin jonkun viulun soittoa. No mitäs sitten, jos me halutaan innostaa nuoria tai ihmisiä ylipäätään, niin jos me halutaan innostaa teknologiaa, niin mikä silloin olisi niin kuin sun mielestä tärkeintä muistaa siinä taustalla? No kyllä mä palaisin edelleenkin just se, että kun kaikille se innostus löytyy eri asioista. Mä melkein väittäisin, että kun sä kysyisit, että mikä sua innostaa tässä, niin sä saat niin kuin teknologiassa
tai teknologiaan liittyen, niin sä saat joka ikiseltä ihmiseltä eri vastauksen. Ja siinäpä se onkin, että just sitä niin kuin ihmisten omaa luontaista kiinnostusta pitäisi pystyä tukemaan ja sitä kaivamaan esille ja kannustaa just sille omalle polulle. Koska Joo. se oma polku tarkoittaa silloin sitä, että siellä on se oma kiinnostus ja oma motivaatio kiinni. Ja se on niin ainut tapa, millä mikään asia menee eteenpäin. Et jos ei sitä niin kuin omaa paloa ole siellä taustalla, niin se tekeminen hyvin helposti lopahtaa. Palataan tuohon tekoälyyn. Ja sitä ehkä vähän nähdään semmoisena möykkynä, tai osa jopa sanoo, että ei pitäisi puhua tekoälystä, että pitäisi puhua siitä automaatiosta tai hyperautomaatiosta. Mutta miten tavallaan, niin kun, miten sä koet, kuinka iso vaikutus tekoälyllä tulee olemaan nyt, niin kun sanotaan tulevaisuudessa 5-10 vuoden sisällä meidän niin kun elämään tai tähän yhteiskuntaan? Niin. No joo, kyllä se tekoäly voi olla vähän haastava termi sen vuoksi, että sillä on myös tarkoitettu historiassa erilaisia asioita. Ja aina kun teknologia kehittyy eteenpäin, niin tekoäly on niin kuin sitä uusinta uutta. Tai sitten ihmiset saattaa sanoa, että no ei tämä ole tekoäly, että tämä on niin kuin jotain, tai ihan tavallisia laskennallisia menetelmiä, että tekoäly on vielä jotain niin kuin utooppisempaa, jotain, joka on vielä tulevaisuudessa. Että kyllä se niin kuin varmaan ehkä parempi tänä päivänä on puhua sitten kuitenkin, jos kyse on esimerkiksi koneoppimisesta, niin puhua oppivista koneista, koneoppimisesta. Miten se sitten tulee muuttamaan maailmaa, niin kyllähän me nähdään jo tänä päivänä, että näitä erilaisia, niin kuin tätä teknologiaa on alettu soveltaa monilla eri aloilla. Nyt on otettu paljon erilaisia kiinnostavia kokeiluita, on varmasti yritykset oppinut aika paljon epäonnistumisista ja sitten on saatu ihan niin kuin myöskin merkittäviä läpimurtoja aikaiseksi. Mä niin kuin näkisin, että tämä kehitys kyllä varmasti tulee jatkumaan ja sovelluksia kehitetään entistä tiiviimmin. Miten se tulee vaikuttamaan meidän elämään, niin mä toivon, että muutaman vuoden päästä meillä alkaa olla sellainen tilanne, että me opitaan niin kuin hyödyntämään sitä, niin kuin kunnolla ottamaan hyödyt irti siitä potentiaalista, mikä siinä niin kuin teknologiassa on. Ja sitä kautta alkaa miettiä, että kun nämä koneet alkaakin olla aika hyviä keräämään dataa, jäsentämään sitä, analysoimaan dataa, tekemään erilaisia ennusteita, niin meille ihmisille jääkin tosiaan tilaa niihin taitoihin, missä meillä on aika paljon parannettavaa. Nämä samaiset taidot, joista aikaisemminkin mainitsin, luovuus, empatia, vuorovaikutus, omat tunnetaidot, tietoisuustaidot, koska nämä yhdistettynä sitten näihin niin kuin asioihin ja niin kuin tehtäviin, joita koneet crunchaa, niin mä näkisin, että siinä yhdistelmässä on niin kuin tosi hieno piste. Ja silloin me ihan oikeasti pystytään niin kuin paljon paremmin tarttumaan ongelmiin. Ei ainoastaan niillä koneilla, vaan miten nämä koneet ja ihmiset yhdessä. Ja siellä mä toivoisin, että nähtäisiin niin kuin merkittäviä harppauksia eteenpäin. Ja nyt kun ollaan nähty pandemian vuosia, me ollaan viime vuoden aikana nähty sitä, kuinka aivan lyhyessä ajassa ihmisten sekä kouluissa että työympäristöissä on ollut pakko ottaa haltuun tätä niin kuin digitaalisia sovelluksia. Me ollaan otettu tosi iso, kunnon niin kuin digitaalinen, jos ei loikka, niin kolmiloikka. Ja viikoissa sen sijaan, että puhuttaisiin niin kuukausista tai vuosista. Niin kun tämä on mahdollista, niin mä niin kuin uskon, että jos me halutaan myöskin niin kuin sit ottaa vielä niitä seuraavia askeleja, jotka on sit niissä niin kuin vielä pehmeämmissä taidoissa, niin se on niin kuin täysin meidän niin kuin saavutettavissa. Sitten sä puhuit tuosta tulevaisuudesta ja siitä, että kuinka olisi niin kuin tärkeää miettiä sitä tulevaisuutta. Usein se ajatellaan semmoisen niin kuin kristallipallon katsomisena, mutta jos me pyritään niin kuin ennakoimaan tulevia juttuja tai niin kuin ylipäätään niin kuin rakentaa sitä tulevaisuutta, niin onko sillä aina niin väliäkään, vaikka se niin kuin se ei menisi ihan nappiin se ennakointi, mutta onko niinku tärkeää se, että ollaan kuitenkin pyritty reagoimaan siihen? Niin, tulevaisuus voi mennä niin moniin eri suuntiin, että se on se ajatus, että ei varmasti ole niinku tänä päivänä, kun katsotaan tulevaisuutta, niin yhtä ainoa, vaan niinku keskeistä on miettiä, että
mitä tässä, niin kuin, millaisia just mahdollisia suuntaviivoja tässä voi olla? Että nämä tällaiset niin kuin kehityksen isot kaaret, mihin nämä voivat meitä viedä. Ja se on se oleellinen asia, että pystytään niin kuin kuvittelemaan, että tämä kehityskulku voi johtaa tänne. Ja tässä on näitä hyviä asioita, joten tähän kannattaa ehkä panostaa. Mutta silti me ei voida sanoa, että tältä se tulevaisuus tulee näyttämään. Mutta me voidaan vaikuttaa tulevaisuuden suuntaan päätöksille, joita me tehdään tänä päivänä. Ja se kai se siinä on se oleellinen asia, että me tehdään tänä päivänä päätöksiä tiedostaen, että näillä päätöksillä on mahdollisesti tällaisia vaikutuksia tulevaisuudessa. Miten sitä semmoista niin kuin tulevaisuusajattelua voisi harjoitella? Ensinnäkin, jos miettii niin kuin omaa tulevaisuutta, niin se kannattaa aina lähteä liikkeelle siitä, että mitkä asiat on itselle tärkeitä ja mitä asioita arvostaa, mitkä asiat motivoi, mutta sitten samaan aikaan katsoa ympärille ja nähdä sitä, että nämä asiat nyt, vaikka sitten tämä robotisaatio tai tämä koneoppiminen, jos ne on niitä teemoja, jotka niin kuin inspiroi, niin kuin nähdä, että täällä saattaisikin olla aukeamassa tällaisia mahdollisuuksia. Ja niin kuin hahmottaa sitä tulevaisuutta sitä kautta, että se maailma, miltä se tänä päivänä näyttää, niin se hyvin suurella todennäköisyydellä ei tule näyttämään siltä muutamien vuosien kuluttua, niin kuin johtuen ihan siitä, että tämä meidän muutostahti on niin todella kova. Mikä sun mielestä on teknologian tarkoitus? Teknologia on työkalu. Ja sen tarkoitus on auttaa meitä ratkaisemaan niitä ongelmia, joita me haluamme ratkaista. Helposti teknologia on kääntynyt esimerkiksi tuolla sosiaalisen median alustoilla ennemminkin tämmöiseksi addiktioalustaksi. Addiktioalusta ei ole työkalu, koska työkalua käytetään silloin, kun me aidosti sitä tarvitaan. Vaikka nyt tämä vesilasi tässä, että mä tartun siihen ja täytän sen vedellä sitten, kun mulla on jano. Työkalu toimii sillä tavalla, addiktioalusta toimii sillä tavalla, että me ei niin kuin ihan hallita sitä, että se haluaa pitää meitä nyt sitten, jos me puhutaan vaikka sosiaalisesta mediasta, niin haluaa pitää meitä siellä alustalla mahdollisimman paljon, koska syystä tai toisesta se toimija, joka sitä alustaa pyörittää, haluaa tehdä näin. Eli tämä on niin kuin iso ero niin kuin, ja tärkeä ero tehdä, koska meillä on aika paljon tänä päivänä muka työkaluja, jotka ei ole työkaluja. Onko tämä ero aina helppo huomata? No se on aika subjektiivinen. Helposti siihen eroon herää sit siinä vaiheessa, kun homma on ehkä menossa vähän huonoon suuntaan. Tulee vietettyä vaikka jollain alustalla yhtäkkiä yllättävän paljon aikaa ja ikään kuin vähän niin kuin unohtuu sinne. Kun taas sitten mä ajattelen, että kun kyse on työkalusta, niin me ollaan tietoisesti käytetään sitä silloin, kun sitä johonkin tarvitaan. Joo. Voiko se olla sillä, että se on työkalu, mutta sitten se pikkuhiljaa meneekin siihen, että se ei enää olekaan työkalu, vaan että se on jotain ajanvietettä tai tämmöistä niin kuin addiktiivista toimintaa. Niin, ajanvietehän voi myöskin olla työkalu. Että ajanvietteessä ei sinällään ole olen niin kuin haittaa, mutta olen aika paljon miettinyt siis viime aikoina sitä, että millä logiikalla nyt sit niin kuin monet meidän isoista alustayhtiöistä toimii ja niin kuin tajunnut sen, että niiden logiikalle kaikista parasta on se, että me venytään siellä ja vietään mahdollisimman paljon aikaa, jotta voi kerätä meidän toiminnasta mahdollisimman paljon tietoa. No sitten vielä loppuu semmoinen kysymys, että mikä sun mielestä on teknologiassa parasta? Niin, teknologiahan ei ole niin kuin hyvää tai huonoa itsessään. Että se on aina se käyttötarkoitus. Ja kyllä mulle niin kuin parasta teknologiassa on sit se, että me voidaan käyttää sitä niin kuin ongelmien ratkaisemiseen, jotka meille ihmisille on niin kuin merkittäviä. Yes. Kiitoksia kovasti. Kiitos.